Runoilija Heli Laaksonen on tuonut Vanhan kirjakauppaan hurmaavat muijansa Sylvian ja Tuijan. Ja mukana on myös ihka uusi kirja Sylviä, Tuija ja laulava patja. Helillä on myös uusia aluevaltauksia. Hän on kustantanut myös kirjansa. Miltä tuntuu olla sekä kirjailija, kustantaja ja kuorma-autokuski? No kyllä mä ajattelin, että jos mun tarvitsisi lyhkäisesti sanoa, niin mä sanoisin sillä tavalla, kun tässä kirjassa toi Sylviä sutkauttaa semmoisen, että kun haastaa itses, voi olla varma siitä, että jompikumpi hävii. Että kyllä se tietysti on semmoinen, että kun itse säätä tätä kustantamisasiaa tässä näin, että vie kirjamateriaaleja painoon ja huolehtii, että se taitto on kiva näköinen ja käy hakemassa kirjat sit painosta ja huruttelee keltaisella kuorma-autolla niitä eri kirjakauppoihin ja myyntipaikkoihin. Ja sitten sen lisäksi just niin pulputtaa haastatteluissa ja koittaa kirjoittaa seuraavia kirjoja ja puhella lukijoiden kanssa. Niin kyllä se on semmoinen niin nykyaikaisesta muoti sanoa, että haastava. Mutta mä sanoisin myöskin hyvin jännittävää ja semmoista uudenlaista. Että se oli yksi se, mitä mä halusinkin lähteä jotenkin niin näkemään, että mitä uuttua elämään se, kun näkeekin sen kirjaprosessi melkein sieltä alusta loppuun. Kirjapaino mä en ole vielä hankkinut. Mistä Sylviä ja Tuija tulivat sinun elämääsi? No, mulla oli semmoinen oikeastaan vaje, jotenkin tämmöinen pieni ammatillinen kriisi jopa, että mä rupesin miettimään sitä, että tarvitaanko nämä kirjailijoita oikeastaan mihinkään. Ja sit mä olin sitä jotenkin murhettumassa ja sattuisin Vihdin kirjakauppahan, sit mä olin siellä pienellä kirjakeikalla ja siellä sit ovesta astui semmonen pitkähuiskia naisihminen, niin kuin vähän niin kuin tämmönen. Ja hän sit sanois mulle näin, että hei, mulla on sulla asia. Ja mä sanoin, että jaha. Ja no, hän sanoi, että no mä olen eläkkeellä oleva näyttelijä. Mä en tykkä mitään eläkkeellä olemista. Kirjoita mun näytelmä. Ja tämä hurmaava pitkähuiskia muija oli sit Marjatta Rinne ja hän esitteli, että voi olla, että sä muuten näitä mun näyttämötöitä ei tiedä, mutta jos sä olet pienen kattonut Pelle Hermannin, niin hän on se Pelle Hermannin tyttöystävä Sylviä. Ja mä aivan rakastun, että Sylviä, puhu mulle. Ja sit mulla tuli heti mieleen, että ajattele, että semmoinen niinku 70 naisihminen, että kuinka paljon sillä on elämässä ehtinyt sattua, kuinka paljon se tietää, kuin jännittävä olisi sillä kirjoittaa, kun on niinku jotenkin semmoisella ihmisellä niin paljon takana on lapsuut, nuoruut, keski-ikä, on eläkkeelläkin tehty virhe jo siihen mennessä, kun 70, ja sitten on vielä eteenpäin kuitenkin niin kuin nyky 70 on. Ja sitten mä kehittelin, että joo, että se Sylviä voisi olla hyvä. Kysyisin täältä Ojasen Simolta, ketä sen Pelle Hermanni oli käsikirjoittanut, että saanko mä tämmöistä Sylviä-hahmoa, saanko mä hänestä inspiroittu. Ja Ojasen Simo sanoi, että inspiroidu vaan. Ja sitten mä keksisin suurin piirtein omasta päästäni, niin sitten hänen, täällä Sylvialla, jonka mä sitten ajattelin, että se voisi olla siltainsinööri, niin hänellä sitten ystävättären Tuija, hyvin erilaisia. Toinen on oikein sellainen äitihahmo ja käytännöllinen ja toinen on sitten vähän tommonen, niin kuin päät näkee vähän sellainen ylevämpi ja kohtalokkaampi ja rakasta miehi, mutta ei ole valinnut sitten yhtä, vaan mieluummin vähän kattele kaikki. Ja se niitä oli jotenkin kauhean hauska niin kirjoittaa kuvitella niin kuin kahta muija makkamas patjalla paos omia syntymäpäiviä ja siellä he sitten on vähän niin kuin jotenkin puhuva elämä tästä taappäin, mitä on sattunut ja mitä he myy siitä ajattelevan. Ja kyllä heillä unelmiakin on ja semmoisia niin ne on hyvin sanavalvenaisia, ne paljon sutkautteleva. Et yksi sutkauksista esimerkiksi on semmoinen, kun niin puhuva huolellisuudesta ja huolimattomuudesta. Sen sutkauksen nimi on Rauha. Ja se on semmoinen, että joka väittää mut hutiloksi, saa mun käsilaukusta päähän, heti kun mä se vaan josta löydän. Eli ilmeisesti sinun oli aika helppo asettautua näiden 70 naisten elämään. Juu, kyllä on. Paljon helpompaa kuin yrittäisi olla 40, mitä itse on. Mukana kirjassa on myös runoja. Onko niistä joku erityisen mieluinen itsellesi? No, siinä on ihan sellaisia upouusimaisia, että just viime hetkellä, ennen kuin kirja läksi taittoon, niin mä keksin, että juu, nyt mä tiedän, millaisen mä laitan. Ja tässä nämä kirjat, tämä on niinku tämmöinen pitkä tarina oikeastaan, ja nämä runot punoutuvat siihen sillä tavalla, että Sylviällä ja Tuijalla on annettu tehtäväksi, että on pakko keksiä joku runoilta. Ja
nuorisoseura 100-vuotisjuhliin ja sitten he yrittää mun runoja, niin sitten plarata, että mikä siinä oikein sopisi, että olisiko tämä hyvä vai ei. Niin sillä tavalla ne juonellisesti tulivat tänne. Ja ne runot mä laitin kaikki simmottos niinku punaiselle, että kun mä saisin itse päättää, niin sivunumerot tuli kaikki punaiselle ja myöskin nämä runot tulivat, ne varmasti erottuva. Ja täällä on tämmöinen runo, minkä nimi on Kaunistus, mikä tässä kirjassa toi Tuija, kenellä on lapsenlapsi, niin hän lausui tämän. Mut silloin kun mä joskus tämän kirjoitin, niin tämä on kyllä ihan mun omakin lapsuusmuisto siitä, kun mulla on ollut hyvä mummusuhde. Ja siitä, kun me tahdottiin kerran mun pikkusiskon kanssa meikata meidän mummua, joka oli ihan siis semmoinen työihminen, suurkätinen ja suurkorvainen ja suurnenäinen, eikä kovinkaan usein missä meikitän linkissä kulkenut. Mutta tämmöinen runo me sitten laitettiin sitten tähän kirjaan kuin Kaunistus. Mummu, saataisko me meikata sut? Vähäflikan kanssa me on ostettu ensimmäiset teinimaskarat ja tahdottais testata. Me pohjustetta ihomaalil Pink Ivory. Sormien al tuntui tuttu luu. Maalaisnaisen naama muuttu kinkusävyiseksi. Puuteri, poskpuna, hilehuulikiirto. Mummun kissan kello sinises silmä näyttävä hailuit liilas kajaalis. Tähdenmuotoisen korvakoru venuttava hänen peurankorvas pitkiksi. Mummu, ei me osattu tehdä susta yhtään kaunempaa. Ei niin kaunista voi tehdä, kuin mitä sä olet. Kiitos, se oli kaunis. Mutta miten sinun matkasi näiden muijien kanssa nyt jatkuu sitten tästä eteenpäin? Mulla on ollut sellainen pitkäaikainen kirjallinen haave, että mä onnistuisin luomaan kirjallisen hahmo. Ihan semmoisen, mikä lähtisi elämään, että ihmiset puhelisi, että mitä Tuijakin tähän sanoisi. Ja Saletko Sylviä, vähän semmoista Pikku Myy tai Nuuska Muikkonen tai Peppi Pitkä tossu. Ja tämä on nyt sitten alkukokeilu siihen. Ja yleisöhän sen tietysti päättää, että mä voin itse sitä ihmisten mieliin laittaa. Mutta jos he innostuvat tämmöisistä sankarittarista, jotka on lemppyjä ja happamia, niin se on jotenkin ihan hauska jotenkin kuvitella, että millaiset sellaiset hahmot voisi olla, mitä kaikki ne voisi ympärille saada. Et nyt mä olen sitten, tästä on se, että näytelmä tietystikin olemassa, mitä Marjatta Rinne multa kävi silloin toivomassa, niin mä sitten rupesin silloin yhtä aikaa kirjoittamaan sekä näytelmä heille, jos tuli omalaises, ja sitten tätä kirjaa. Ja sitten postkortteja näistä muijien sutkauksista, semmoisista puolivitsikkeistä, niin niistä on saanut sitten oikein postkorttisarja. Ja kyllä sitten kaiken näköistä sit tulee aina väliin mieleen, että olisiko hieno Sylviä Tuija ystäväkirja esimerkiksi ja tämmöisiä ajatuksia. Mutta kyllä me nyt sitten tämä syksy, me tehdään aika paljon töitä varmaankin. Et mä olen ostanut semmoisen vanhan keltaisen kuorma-auto ja mä lykkäsen takapaksin kirjoja täytteen ja muijat etupenkillä turvavöihin. Sitten me ajellaan ainakin nyt tässä Lähi-Suomessa, että voi olla, että mä nyt lähde Pohjois-Karjala, mutta tässä lähellä kumminkin. Ja käyn tapaamassa lukijoja ja toivon sitten, että tämä kirja Ilosanoma lähtisi oikein ettipeliääkehti. Mutta semmoinen mun unelmani on nyt sitten tältä vuodelta. Sitten katsotaan 2017, olenko mä henkis. Toivotan oikein hyvää menestystä. Toivottavasti unelma saa siivet. Kiitoksia. Kiitos haastattelusta. Kiitoksia.